Kombe tuo kiekon ylös ja yrittää löytää Peterkin, löytääkin. Ja siinä on paikka ja siinä on maali! Ja onko se Samu Romakkaniemi, joka pyyhkäisee heti ensimmäiseen peliin pyyrin? Oliko näin? Nyt joutuu ihan jo jännäämään. Ei, se on 74, se on Roope Loukasvuori. Näin vain numero 7, mutta eikä siinä, onko se 74-77, joukkueelle se on varmasti aivan sama. Ja lopulta syötön katko ja sitten kiekkoa maalin eteen ja kiekko myös maaliin. Kotijoukkue aloittaa tämän ottelun väkevästi. Ensimmäiseen 6 minuuttiin joukkue onnistuu viimeistelemään 2 maalia. Kiekko toimitetaan maalin eteen ja lopulta maalin pistää verkon perälle. Tämä kuvan Osku Koivistoinen. Sitten kiekollista pelaamista vastaavasti Noel Pietilältä ja kiekko päätyy, kun on vaihto on kesken. Ja siinä on paikka! Ja siinä onko maali? Voi. Äiti, mikä syöttö keske aivan suoraan kultakypärälle puolelle ja siellä on keskitalo odottamassa. Neppiä päätyyn. Komea kiekon riisto ja nyt on paha paikka ja siinä takaverä ja tarjoilee. Ja Laakso nostaa taivan takatolpolta, on täysin yksin siellä odottelemassa. Oikeastaan peilikuvana sitä Teemu Selänteen lempipaikkaa ja sieltä pistää lopulta Aatu Laakso kauden 4. verkon perälle ja ohittaa näin Emil Vinnin merkkausvirhe ja sinne jää. Siinä on lähellä, että joutuu Vinni jo tosi toimiin. Kombe ottaa tilaa itselleen syöttää ja siitä lähtee petoja! Iivo Zetlacek tempaisee kyllä sellaisen tuutin tuohon etuyliseen, että voi pyhä jysäys sentään. Kiekko lähtee lavasta ja se on välittömästi verkon perällä. Nyt oli komea ylivoima. Kuvio. Ja nyt tullaan takaa sitten, kun yleinen syyttäjä kiekko on kiinni. Se on Kovaniemi, joka nappaa kiekon. Koivistoinen ja sitten kilahtaa tolppa. Se oli jo lähellä se Matikaisen tämän kauden ensimmäinen, mutta tolpassa vain käy. Ja niin. Ja nyt takaa pääsee tulemaan sitten hienosti espoolaisista pelaajista. Elias Koponen. Koposella kiekko. Koponen pelaako Hopposelle? Kyllä pelaa. Ja Koponen. Hopponen anteeksi vetää! Hopponen vetää ja onko se? Oliko se sitten? Ei, kyllä se taitaa mennä kulkea sillä tavalla, että se on Paasu Aara, joka ohjaa tämän kiekon verkon perälle. Se tulee niin näkkiä, että en oikein ehdi reagoimaan. Hopposen veto näyttää sille, että no vetäistäänpä tuonne päin. Ja aika hyvä vetäisy on, mutta hieno maali. Ja tämä on jälleen yhden maalin ottelu. Minuuttia 20 suurin piirtein. Tätä hei, ja kiekko maaliin! Ei oo todellista! Mitä täällä tapahtuu? Jälleen kerran kiekkoa vaan heitetään tuonne maalille päin. Ja sinne se lurahtaa ja tuuletuksesta päätellen Patrick Kisikuuso onnistuu siinä. Laittaa sen melkoisella voimalla ja nyt on upea syöttö. Ja sitten on aivan käsittämättömät kynät, mutta vain maali uupuu. Siniviiva ylittyy maalin eteen kohti Kinnusta. Kinnunen hakee kiekon. Ja sitten on pienessä kulmassa, hui kun on lähellä. Ja sitten yritetään pommittaa. Ja ai, se osuu nyt omaan pelaajaan. Hei, no laita nyt se peli poikki. Jäähy on tulossa, mutta pelaaja huutoo jo tuolla, että koskee, että laittakaa peli poikki. Tässä mä kävin nyt vähän jopa tunteisiin tämä homma täällä selostamon puolella. Yleisö antaa suosio-osoitustaan. Tätä ei halua nähdä kenellekään. Ai. Dvorak yrittää päästä mukaan. Yrittää saada kiekkoa pois. Kiekko ei sitten polla. Näkee. Vartalon ja luistimen tehokkuudesta, että nyt on sähköä ilmassa. Siinä on ensimmäinen todella kova paikka, mutta purkukiekko onnistuu. Joukkueet ovat täysilukuiset. Peliä jäljellä vielä 5 sekuntia. Kyllä tämä on nyt tältä erää tässä.
Vielä viimeinen ohjaus Keskitalolta. Ja ottelu on ohitse. Se päättyy kotijoukkueen voittoon lukemin 4-2. Kiekko Espoo taisteli uskomattoman hyvin, mutta tuo Keskitalon viimeinen 2-minuuttinen, se maksaa paljon. Mutta samaan aikaan kuvan ulkopuolella on pakko sen verran sanoa, että Keskitalo käy myös antamassa käsipäivää ja kiittämässä molempia päätuomareita.